8 nyt tollanen juttu, että sä voi kaikki niinku vetää samaa. No se kebab-tori vähän. Missä aina käy, tai en oo aina käyty. Nyt on sitten ollut joku mempaa. Voi tuli ihan sellainen, mikä on tietysti turhaa ennen kuin kotoa. Mä uskon. Tääkin on sellainen puolvahinko. Nyt selvisi muuten senkin sitten se juttu. Mä käsitin sillä, että omistaankin sopita yhteistyöstä. Hei, Nyt tulee selvisi se silloin, kun joku otti siellä mun kanssa kuvani ja seuraamaan tupettaa se toinen. Kyllä ikinä. Mä oon ollut vaan joku Mä luulen, että se on ilmeisesti pizza. aika. Mä heet. Sellainen juttu, että sen Vaikka se on ilmahet, niin se on aina ilmaiset pizzat. sulkaa suti. Möykky joulukalle. En minä Halloween. Se ei oo aluksi en oo ikinä ostanut kaalimarot enkä muutakaan tollahen niinku se on halpaa, mikä nousee todellakin. Ja teen nyt on. Mä uskon, että me olen huonoa juoksua kasvun ja vanhat kämpät. Mä en tiedä, voidaanko sellainen juttu. Vähän sillä ajattelin, on kirjan. Semmonen juttu. Verottaa kahden heittää edelleenkään se ei oo silloin pimeet tuloa, kun ei ihan. Sen verottaa. Miksi vetää sanoo, että ei me sanota mitään? Vaikka virallisesti se ei oo tuloa. Koska mä en oo siis saanut kuin pizzaa, mutta he... Pizzaa.